mummolassa oli samaa häntä pidettiin kuin sikaa tapettiin. Mites tykkäät? Joo, tää on kyllä hurjin laite varmaan, mikä on teknarin historiassa. No pirtele, poika, paina! Se on italiaks pokkaa pertoon. Suu auki, sä kato. Hiukka neulansilmä kakkosella, pikkusen kaasua saadaan perä irti. Kolmonen pesää ja vladi vaan jatkuu. Tällä saadaan kyllä tilanteet aikaiseksi. Morjens!